No nyt on mun vuoro. Mikä tuo on? No Reisjärven messujen nettisivut. Eikö sä oo kuullut? No en. No istupa alas, niin mä kerron. Tämän vuoden teema on liikunta ja ulkoilu. Messuavaajaksi tulee Matti Vanhanen ja siellä on ihan huikeita lajikokeiluja. Mietin nyt. Frisbeegolfia, suplautailua, sählytutka, jousiammuntaa. Sitten sieltä löytyy myös kioski, josta saa herkkuja. Ja totta kai sieltä saa kaikkea hyvää. Mieti, toi kaikki ei edes maksa mitään, kun sinne on vapaa pääsy. Mitkä nuo ilmeet on? Niin ihan sama. Mä vaan, että lähdetään Reisjärven messuille. Tervetuloa Reisjärven messuille Niemenkartanon koululle 30. huhtikuuta.